Ja tässä on nyt testissä tämä Siemensin astianpesukone. Ja tosiaan niin kuin täällä yläosassa on nämä kaikki lusikat, haarukat ja veitsille tilaa. Se on vähän eri paikassa mitä mulla oli aiemmassa astianpesukoneessa, että sillä oli oma semmonen purkki sitten tuolla alakerrassa. Mutta joo, tuohon kyllä mahtuu yllättävän paljon. Sitten tässä on niinku tää laseille niinku sopiva tila. Ja sitten siellä alhaalla on nyt niinku... No joo, vielä jos palataan tähän laseille, niin tää on vähän semmonen, että tähän ei hirveän korkeet sillä niinku mahu. Muuten se ottaa noihin tuohon yläossaan kiinni, missä on kaikki haarukat. Että ei kovin korkeat lasit ei mahu. Et ne pitää sitten ne korkeat lasit laittaa tänne alakertaan. Et mä oon jo vähän pessyt niitä tossa, tai siis huuhellut ne ennen kuin mä oon laittanut tonne. Ja sitten tuonne mä oon laittanut noin tuon astianpesukoneen. Sitten vaan tästä kiinni. Mistä tää on laittanut tuolla ja... Se on sen näköinen ja sit siitä vaan play. Ja tässä on niinku neljä eri vaihtoehtoa. Tässä on 70, jossa kestää niinku 2 tuntia 20 minuuttia. Sitten on auto. Ja sitten jossa kestää 2 tuntia 38 minuuttia. Sitten on Eco, jossa kestää 2 tuntia 50 minuuttia. Ja sitten on tämmönen tosi nopea. Mutta mun mielestä tällä ei tällä tosi nopealla tuu kovin hyvää jälkeä. Eli mä laitan tähän Ecolle. Ja sitten vaan starttia. En tiedä, että kuuluuko sinne asti, mutta tosi hiljainen verrattuna aiempaan astianpesukoneeseen, joka oli varmaan joku vuodelta 2003 tai vastaava, että kovasti ne on mennyt eteenpäin. Siinä mielessä, että paljon niin kuin paljon hiljaisempia nää nykyään. Tosiaan tuo 2 tuntia 50 minuuttia se tossa on, niin se siitä alkaa sitten laskemaan.